Nyt on kohtalon hetket siltä osin kyllä. Kyllä, mutta mä en niinku halua ketään siis häiritä ja sillä tavalla justiin niinku painostaa jollain inhottavilla kysymyksillä. Sen takia mä yritän kaikki vaan sanoa iloisesti morjes. Joo, joo, ja se on ehdottomasti parempi. Niin. Parempi. Se on niinku mun taktiikka, että kyllä räksyttäjiä riittää. Itse asiassa se someräksytys oli se, mikä mihin mulla meni hermot ja mikä mä aloitin tämän mun homman silleen, kun mä aloitin. No ja sit semmonen, tiedätkö mikä on semmonen pirullinen piirre? Mä voin sanoa sen sulle tuota niin ilmahtapaut sitä, että niin, alalla on ollut ikuinen tapa osalla, että ne on tehnyt pimeänä. Niin. Ja sit kato, kun ei oo missään rekistereissä ei mitään, niin sä et saa mistään sitä porukkaa niinku kiinni. Sen takia Tanskan malli on niin loistava, koska se mun mielestä poistaa nämä. Niin. Ei vaan se poistaa tuon harmaan talouden yhtälöstä. Joo. Rekisteristä, tulorekisteristä, koska kyllä, en mä siis ole tehnyt harmaana tuota omaa duuniani ollenkaan. Mä oon silleen tavallaan ammattimaiset muusikot on siitä ylpeitä, että se on tulorekisterissä kaikki. Joo. Ei kyllä, mutta mä kävin tuolla, tai silloin se rupesi tulla aukeita ongelmia. Mä olin Ylöjärvellä tuon Aku ja Juhan kanssa juttelemassa. Akun tehtaalla. Joo. Ja kato, se ei pelkästään, nehän on siis ammattilaisia ja hyvin hoitanut kaikki. Mm. Mutta se pelkästään jo se systeemi, että kun ne jätkät lähtee taiteilijoina keikalle, niin ne vuokraa vehkeet Akun tehtaalta. Niin siinä tulee jo se jako, että se taiteilija OKM ja se Akun tehdas on mukaan. Joo, ja sitten se alkaa ketjuntua. Joo. Mä justiin sain käsiin, niin se on niinku 5-6 A4 paperi, käytännössä toi Tanskan malli niin kuin ja iso fontti. Ja just äsken nyt luin tuossa sitä. Joo. Siinä on niin kuin jaoteltu muutamiin selkeisiin kategorioihin tavallaan niin kuin freelancereista sitten itseyrittäjiin ja sitten myös tätä vähän isompaa yrityskantaa tuolla kulttuurialalla ja sitten vaan selkeästi laitettu ruudukko, millä tavalla ei mitäkin, se on hyvin simppeli. Se tuota niin, jo. Tästäkin pitää ottaa jotain opiksi, niin mun mielestä tuo on se vähimmäis, mitä pitää tehdä, että rekisteröinti kaikille. No joo. Jos sä oot menossa tuonne päin, niin mä voin antaa sen repusta vaikka, katso sen lapun sulle. Kyllä se raportti on, meillä onkin se. No, teillä on ollut vuosi. On. Mutta se, mutta jos ajattelet senkin, että nyt esimerkiksi tapahtuma-ala rupesi vasta niin järjestäytyy. Kesällä. Tää tuli. Se olisi pitänyt järjestää jotain 10 vuotta. Totta joo, mutta että kyllä tapahtuma-ala on niin kuin justiin tuli ilmi, niin vaan osa tota isoa rihmastoa. Joo. Tavallaan, että mä tässä niin kuin vapaata kenttää yritän saada näkyville. Se on se pahiten epäjärjestäytynyt tietenkin edelleen vielä se. Ja kyllä se on pakko sanoa, että kyllähän tässä on se niin kuin hermo loppuun monesti. On loppunut ja sitten. Joo. Ootapa nyt. Sekunti. Mä oon iskuryhmä. Yhden hengen iskuryhmä. Tuon mä katoin tosta läpi, niin se ei oo kyllä kovin kummonen. Arvaappa, yksi muusikkokollega oli sen Tanskasta ottanut tanskan kielellä ja lykännyt Google Translateen ja siitä tulee hyvää englantia. Tuliko? No, siinä näkyy. On onko aika tää niinku ihan se on sillä käännetty? Joo, ja toin käsittääkseni Tanskassa se tavallaan sivusto ja nettifoorumi, missä kulttuurialan toimijat sitten niinku käy katsomassa ohjeen ja tekee hakemuksen. Se on. Mä olin nyt tänään tosi yllättynyt itse, että miten simppeli toi oikeesti on. No. Se kannattaa katsoa. Mutta se justiin, että siinä on se rekisteripohja. Joo, no siellä on tuolla vähän semmosia kaikki, että tuossa on otettu huomioon se hähmäisyys ja sitten siellä on sen takia laitettu sitä eri kategorioihin, että jotkut saattaa saada A-tuloa ja B-tuloa ja sitten nämä on kaikki huomioitu tuossa, että mitä on oikeutettu hakemaan ja milläkin kriteereillä vielä, että millä aikavälillä sun muuta. Se on aika helppo. Alright, no mä lähden jatkaa. Kiitoksia. Samoin. Hei. Krista! Tässä se on. Se on lyhyt ja se on helppo ja fontti on iso. Kiitos Aki sulle.
et jaksa täällä kadulla seistä ja osoittaa mieltä meidän kaikkien puolesta. Ja halusin tulla vaan osoittamaan tukeni sekä oman että koko esiintyvien taiteilijoiden tuen. No Jussi, Jussi! Moro! Hidasta batistiinikävelyä!